Toivotetaan tervetulleeksi Jyrki Lumme, 1000 NHL-ottelua. Tervetuloa Jyrki. Kiitos. Kiitos. Raimo Helminen, vähän vähemmän NHL-otteluita. Monta Raipe sulla on NHL-pelejä? Vähän toista sataa, mutta käydään Esipojat pelistä, ensimmäistä erästä, tästä liikkuvasta, vauhdikkaasta erästä, mielipiteet molemmilta herroilta, jos Jyrki aloittaa. No, ihan vauhdikasta peliä oli ja totta kai olisi tarvinnut tehdä pari maalia, että jos maalintekopaikkoja lasketaan, niin taisi olla varmaan 3 kertaa, 4 kertaa enemmän meillä kuin vastustajalla, mutta pienestä kiinni. Joo, että se on niin huono asia, kun noin hyvän erän pelaa eikä tee maalia, niin siitä voi tulla negatiivinen trendi, mutta toivottavasti se jatkuu nyt toisessa erässä, ettei Kalpa saa sitä otetta yhtään. Näin Pajuojan Juupe näytti tuossa maalipaikat, että maalipaikat oli Ilvekselle 10-3. Itse en tiedä kyllä miten ne lasketaan, mutta näin ne on laskettu. Mennään asiaan. Meillä on tämän päivän keskustelun aiheena se, että kesällä tuli julki sellainen juttu, että herrat Jyrki, Raimo ja Seppo, jolla tarkoitetaan Hiitelän Seppoa, tulevat Ilveksen toimintaan mukaan entistäkin vahvemmin. Ja nyt vähän siitä roolista kerrotaan. Mikä on Jyrkin rooli Ilveksessä? Millä sä tuot tätä sun mieletöntä kokemusta kiekosta Ilveksen käyttöön? No, nopeasti. Tosiaan viime keväänä Raipe ja Hiitelän Sepon kanssa ruvettiin juttelemaan näistä lähinnä junioripuolesta ja sen seurauksena ollaan tätä ry:tä ja Oy:tä. Ne, jotka ei tiedä, niin Oy, joka pyörittää liigajoukkuetta, A-juniorijoukkuetta ja ry, joka pyörittää B-juniorista alaspäin, niin ollaan yritetty saada yhteiseen. Ollaan ainakin saatu ne kaikki yhteiseen huoneeseen ja ollaan itse ihan hyvällä systeemillä ja hyvällä fiiliksillä, että lähdetään tekemään yhteisiä asioita ja yhteisen Ilveksen eteen, ettei ole tietysti hallinnollisesti on Oy ja ry, mutta tämän jääkiekon suhteen niin ollaan yhtä Ilvestä ja tietty punainen lanka, tietty systeemi, jota ruvetaan ja yritetään ihan nuorista lähtien pistää paikalleen tällä hetkellä ja sitä kautta toivotaan, että saadaan hyviä pelaajia, joilla on hauskaa ja nauttii sitä mitä tekee ja tekee kovaa työtä ja sitä kautta totta kai tulee paremmaksi pelaajaksi. Mutta tällä hetkellä niin Oy ja ry:n suhde mun mielestä on erittäin hyvällä mallilla ja ollaan menossa oikeaan suuntaan, että kaikki asianomaiset on ymmärtänyt mikä tässä on homman nimi ja mikä on yhteinen maali ja sen eteen tehdään hommia. Mikäs tässä on se yhteinen maali? Kerro nopeasti siitä ja minkä eteen. Mitä puutteita tässä yhteistyössä on ollut ja mitä ongelmia, koska totta kai ongelmia, mitkä ne on ne, Jyrki, mitkä sun silmään on pistänyt eniten, missä on eniten korjattavaa? Tietysti yksi on varmaan mun mielestä on hyvä asia, että nyt Oy ja ry ymmärtää toisiaan ja ymmärtää, että molemmat tarvitsee toisiaan ja ollaan samalla asialla ja ajetaan samaa asiaa. Ja tosiaan se vaatii yhteistyötä, että tässä on ollut, ja niin kuin onkin Ilveksessä, niin Oyssä kuin ry:ssä on tehty paljon hyvää, on paljon hyviä rakkaita asiantuntevia ihmisiä mukana, mutta nyt vaan yritetään saada ne kaikki ymmärtää tämä yhteinen tavoite, maali, Tammisen goal. Just että, niin kuin sanottu, niin tässä on erinomaisia asioita, paljon hyvää. Et nyt vaan yritetään saada sitten niin tietty punainen lanka ja näitä kaikkia ideoita, mitä tässä on, ja ihmisiä, niin ollaan nyt jo monta kertaa ollaan istuttu pöydän ääressä useampi tunti ja ollaan kaikenlaisia ideoita heitelty ja toivottavasti niistä sitten parhaat ideat näkee päivänvalo ja tosiaan tehdään yhdessä töitä yhteisen asian eteen. Kun Raipe lopetti pelaamisen ja viime vuosi oli semmoinen NS-välivuosi kaikin puolin ja nyt tuli Ilveksen touhuun mukaan, mutta kerro vähän mitä tää sun rooli on, että sitä ei julkisuudessa oikeastaan puhuttu oikeastaan juuri mitään. No mä oon siinä vähän työrukkasena sitten Sepolla ja Jyrkillä niin siellä nuorten puolella niin yritän olla siellä kentällä ja kentän laidalla ja toimia siellä nuorten valmennuksen apuna ja vähän itse valmentelemisessa seassa. Mutta itse sua ei nähdä niin kuin valmentajana
niin kuin, että sä et valmenna mitään? Joo, en ole yhdenkään joukkueen valmentaja, mutta että mun vastuulla on toi koulujen aamujäät esimerkiksi. Kerro vähän tästä koulujen aamujäästä. Mitä tarkoittaa, kun monille aina sanotaan, että on koulujen aamujää? Ketä sinne tulee ja mitä se niin käytännössä tarkoittaa? No, sinne tulee koululaiset, jotka kuuluu urheilulukioihin tai vastaaviin niin opinahjoihin. Ja kyllä se nyt täytyy myöntää, että siellä pari muutakin on kuin koululaiset, mutta että tavallaan sinne on kyllä kuitenkin tervetulleita kaikki ilmeisläiset nämä se on vähän isommille pojille ne reilit. Kyllä taas Jyrkiltä, että onko mä ymmärtänyt sun puheista ja Raipen puheista oikein, että se tie, millä Ilves tulee nousemaan Suomen huippuseuraksi, niin koska raha ei ratkaise enää näissä hommissa, niin se ainoa tie on tämän junioripuolen kehittämisen kautta. No, ei välttämättä ainoa tie, mutta mun mielestä se on kaikkein tärkein ja oikea tie. Et tietysti todennäköisesti ja mä uskon, että tarvitaan tiettyjä vahvistuksia ja tiettyjä hankintoja tulevaisuudessakin, mutta että pystyttäisiin enempi tuottaa pelaajia omista junioreista ja erityyppisiä pelaajia, ettei välttämättä kaikki ole ihan samanlaisia samasta muotista, että meitä löytyy niin sanotusti ykkösketjun miehiä, löytyy nelosketjun miehiä, löytyy peruspakkia ja jotain muuta pakkia ja kaikkea löytyy. Et sen takia tehdään töitä. Et totta kai täytyy pitää silmät auki, ja koska tämä on kuitenkin liigatasolla, se on bisnestä, niin tarvii voittaa. Että se on hieno asia, että on omia ja tarvii olla omia, mutta että totta kai täytyy voittaakin. Että toivottavasti niin kuin vastaavia, niin kuin esimerkiksi Seikola, tämmöisiä hankintoja pystytään tekemään jatkossakin. Mutta pääasia ja tärkein on, että keskitytään näihin omiin. Raipelle sama kysymys. No niin, kyllä se niinku, jos niinku kuka 2000-lukua hallinnut Suomen jääkiekkoon Kärpät, niin kyllä ne on sillä omilla rungollaan se hallinnut ihan täysin. Että niillä on omista junioreista tullut se runko. Osa huippupelaajista ja pääasiassa oli 78% omia kasvattajia, millä ne pärjäs ja millä ne on kaikki mitallinsa tuonut. Että mä en siihen oikein mitään muuta tietä löydä. Että se oma mylly jauhaisi pelaajia. Sitten siihen pystyy, niin kuin Jyrki sanoi, niin täsmähankintoja tekemään. Raipelle vielä loppuun kysymys. Sä oot 20 maajoukkueessa kakkosvalmentajana Jortikan ja Marjamäen Laurin kanssa. Minkälaista on ollut ihan niin kuin askin vieressä touhumaan? No ihan mielenkiintoista. Että huomannut, että se ei helppoa olla. Että joku peluuttaminenkin, jos innostuu vähän liikaa katselemaan sitä peliä, niin ne omat hommat unohtuu. Että ei se helppoa ole, mutta kyllä se mielenkiintoista on. Ja aina tietenkin nuorten lahjakkaiden poikien kanssa työtä tekeminen, niin se on hauska. Näin, mä kiitän herroja haastattelusta ja aplodien kanssa. Oli kiva, kun pääsitte käymään Jyrkillä. Ja sitten tämä kolmikon kolmas herra, eli Seppo, jolla tarkoitetaan Hiitelä Seppoa, niin Seppo on täällä ensi viikon tiistaina.